toi sellanen, että tonne uskaltais mennä. On tää aika huimaa meno. Älä seiso laukassa. Pidä kiinni turvavaihteesta. Maksat rahaa siitä, että kasvuu. Tää ei oo ees vesitiivis kamera. Seuraat vakuutukseen. Missäs meni rikki? Tuu, olin Linnanmäellä. Hei. Mä oon hailo. Ei paha. Tuolla on sitä katsi kuivain. Mikä kuivain? Pidä kiinni. Vähällä kädellä kiinni. Kyllä tää vähän rykii tää. Kimmeni. Oho, sinne meni kamera. Paljonkohan tässä muuten virtaa? Oi, kun täältä tulee vettä niin. Kiva, kiva kun tällaisia yllareita jää tänne. Mä oon kiva varmaan. Kiva. Ei oo! Kato, siinä on taas! Niin, jos se nyt menee tonne reunaan, niin kohta sataa. Tule äitin viereen! Istumaan! Ei vittu! Ei oo kyllä, kyllä tää on vähän outo laitos. Ei varmaan mennä uudestaan. Et tykännyt! Tää pitäis lähteä tonne. Hoi oi. Noin mä kun jää ohitti meidän. Me jäätiin nyt tänne nauttimaan elämästä. Ei oo mitään hätää. Kato tyttö. Päästään kohta pois. Ei tääkään kyllä ollut, en tiedä. Ei sen pitunen se, mikä raha loisko. No, kyllä se sun rahaa loisko. Niin no. Olihan koettelemus taas tuolla.